Kaisa Wallinheimo, tervetuloa Level Vireen Hyvinvointi liikuttaa -kanavalle. Kiitos. Toimit Levelillä ja Vireellä työhyvinvointivastaavana, mutta tänään me jutellaan sinun omasta henkilökohtaisesta liikunnan mielenmaisemasta. Kerro siitä vähän. Miten kuvailisit mielenmaisemasi liikkujana? No mun mielenmaisema ehdottomasti sijoittuu yleisurheilukentälle. Eli se on se maisema, mihin mut tutustutettiin heti pienenä. Ja mulle se edelleen kuvaa sellaista rauhoittumista, turvaa, vaikka ei heti ajattelisi, että hei, siellähän on kisattu ja kamppailtu ja juostu ja hypitty kovaa. Mutta se on sellainen niin kuin turvallinen paikka mulle. Ja jotenkin, en ehkä silloin nuorempana sitä tietenkään ajatellut näin, mutta nyt vanhempana, että ne radat on jotenkin edustanut myös sellaista niin kuin jatkumoa. Eli siellä on kaikilla oma juoksurata. Se ei tarkoita sitä, että me juostaan vaan ja taas juostaan, mutta meillä saa olla oma vauhti. Me pysähdytään välillä. Me saavutetaan välillä joku päämäärä ihan kaikkineen hyvinvoinnin osalta. Välillä tullaan maaliin. Ja jotenkin sellainen vielä, että ei pelkästään nämä radat, totta kai itsellä se mielenmaisema sijoittui erityisesti sinne korkeuspaikalle, mikä oli pehmeä ja ihana maata. Ja se on edelleen, jos mua pyydetään menemään jonnekin itselle mieluiseen paikkaan, niin mä otan korkeushyppypatjan, missä mä pystyn visualisoimaan jotakin asioita. Mutta myös sellainen, että mä en koskaan ajatellut nuorempana enkä tähän päivään mennessä sellaista, että siellä ei olisi ollut paikkaa kaiken tasoisille liikkujille ja urheilijoille. Siellä oli hyppääjiä, heittäjiä, juoksijoita, kävelijöitä, kaikki eri tasolla, mutta kaikki niin kuin oli tervetulleita sinne ja mielestäni se oli tosi mahtavaa. Nämä vahvat mielikuvat tulevat sieltä lapsuudesta. Miten ne ovat kantaneet tähän nykypäivään? Miten ne niin kuin näkyvät nykyään sinun työssäsi esimerkiksi? No kyllähän ne näkyy aika vahvasti just sellaisena, että me ollaan koko ajan matkalla. Ja niin kuin äsken jo sanoin, että se ei kuitenkaan tarkoita se matkalla oleminen sitä, että meillä ei tarvitsisi olla taitoa pysähtyä. Ja väliin mennään kovaa, mikä on oli siellä urheilumaisemassakin sellaista hyvin tyypillistä, että väliin mentiin täysillä. Et jotenkin sellaista niin kuin haluaisin ihan kaikille opettaa semmoista niin kuin sietoikkunan laajentamista, mitä se kehollisesti tarkoittaa, kun mennään kovaan, ja se on ihan ok mennä kovaa, ja mitä se tarkoittaa, kun otetaan rauhallisempi matkavauhti. Ja sitten, että keholla pitää olla myös taitoa ja kykyä pysähtyä ja palautua. Ja tietenkin kaikki ne ehkä tähän päivään asti kantaa sellainen, mitä oppii, että tämä hyvinvointi kaikkineen on sellainen niin kuin muuttuva voimavara. Eli koko ajan me siellä, elämä menee eteenpäin, maailma muuttuu, minä muutun, ympäristö muuttuu ja me sopeudutaan sitten siihen. Puhuit näistä urheilukentistä, mutta miten sun lapsuuden perheen erilaiset roolitukset näkyy näissä tämän mielenmaiseman rakentumisessa? No isä rakensi minulle ja veljelle kotiin ihan niin kuin liikuntaympäristö ja on tosi kiitollinen kyllä tällaisesta ympäristön rakentamisesta, joka oikeasti toi mulle sellaista niin kuin turvaa. Et mulla oli korkeushyppypattia siellä ja naapurin lapset tuli kanssa siellä hyppimässä ja siellä oli pituushyppykasaa ja aitoja ja kiekkoa ja kuulaa ja kaikkea. Eli se tuotiin mulle lähelle tämä ympäristö ja mä nautin siitä ihan niin kuin valtavasti. Tietenkin sitten jossakin vaiheessa, kun itse aloitti vähän totisemmin, että huomasi, että on ihan lahjakas yleisurheilussa, niin sittenhän tuli tämä suorittaminen mukaan. Mikä ehkä jossakin kohin ja jollekin saattaa vähän kuulostaa sellaiselta peikolta, että ei saa puhua suorittamisesta. Mä edelleen ajattelen, että suorittaminen on ihan ok, että miten sitä vaan sitten säätelee. Mutta että kyllä jossakin vaiheessa, tietenkin isä oli enemmän mulla sellainen, kun hän tätä ympäristöä rakensi ja oli itse myöskin entinen kiekonheittäjä, niin kyseli aina tuloksista ja tulokset, numerot oli tärkeitä. Ja äitille taas, niin äiti ei uskaltanut edes katsoa minun urheilusuorituksia, koska äitille oli vain tärkeää se, että mulla on hyvä olla ja mulla on hauskaa ja kivaa. Niin äiti sitten aina kyseli, että siihen isän niin kuin vastapainokseen, että oliko sulla kivaa. Ja sillä hetkellä se ei tuntunut ollenkaan niin kuin
niin kuin hyvältä, enemmän se, että äiti ei sitten ymmärrä yhtään mitään tästä urheilemisesta, että onko kivaa, että täällä niin kuin nyt urheillaan ja tehdään tätä tuloksia. Mutta näin jälkikäteen mä oon ymmärtänyt, että se tällainen niin kuin psykologinen turvallisuus on ollut myös sitä, että siellä perheessä on ollut myös henkilö, joka on niin kuin hyväksynyt mut ilman numeroita. Olet puhunut paljon tasapainon löytämisestä, niin luotiinko tässä pohja sille tasapainon ajattelulle? No ehkä tietynlaiselle. Et sitten mä paljon puhun myöskin kehollisesta tasapainosta, niin se on niin kuin tullut mukaan matkan varrella ja varmaan tuun siitä kyllä puhumaan sitten enemmänkin, mutta sellainen niin kuin psykologisen turvan tasapaino, mä sanoisin näin. Kyllä. No kun ajattelet tätä matkaa, niin miten tämä on vuosikymmenten aikana tämä liikunnallinen mielenmaisema sinulla muuttunut, kehittynyt? No edelleen se mielenmaisema on ehkä tämä urheilukenttä, jos pyydettäisiin kuvailemaan, mutta mä en millään tasolla itseäni tällä hetkellä miellä urheilijaksi. Eli mun matka on kyllä mennyt sieltä urheilumaailmasta koulun liikunnanopetukseen, missä mä kyllä pyrin poistamaan ihan täysin sellaisen niin kuin kilpailullisuuden. Tosin en sitä kieltänyt niiltä, jotka sitä niin kuin halusi tehdä. Mutta sitten oli lasten syntymän jälkeen tällaista kuntoilua ja sitten tällä hyvinvointipuolella, kun olen työskennellyt, niin mä oon kutsunut, että mä oon liikunnan tissuttelija, että mä koko ajan teen vähän, mutta en koskaan niin kuin ihan kunnolla. Sitten mulla oli iso leikkaus tuossa muutama vuosi sitten, niin mä olin kyllä aika pitkään ihan täysin kuntoutuja. Ja ehkä tällä hetkellä mä niin kuin miellän itseni liikkujaksi. Tämä voi kuulostaa vähän hassulta, niin kuin erilainen, samasta asiasta puhutaan, mutta kyllä mä oon monta kertaa joutunut miettimään omaa identiteettiä liikkujana, koska oli niin vahva sieltä lapsuudesta. Eli mä olin suorittaja. Ja ne tietenkin ratkaisi siellä, mutta kyllä mä niin kuin, eli muutos on ollut niin kuin aika valtava tässä vuosien aikana ja kohti urheilua ei enää mennä, mutta sellaista, eikä pelkästään ehkä toimintakyvynkään ylläpitämistä, että edistämistä, jopa suorituskyvyn niin kuin petraamista vähän niin kuin erilaisten lajien parissa on tällä hetkellä. Ja nyt jos vielä vähän niin kuin summaan, että mitä se niin kuin, mihin se urheilu on myöskin opettanut, niin ehkä se on opettanut tai näyttänyt mulle näin jälkeenpäin sellaisen, että eihän ne suoritukset ole se, ei se menestys, vaan minkälainen ihminen musta kasvaa sinä aikana, mitä mä oon niin kuin pystynyt tekemään ja miten mä pystyn hyötykäyttämään sitä nyt sitten niin kuin myöhemmin. Eli en mä ole niistä suorituksista niin kuin osaa olla silleen ylpeä, vaan miten se on kasvattanut mua tähän ammattiin sitten. Niin tuo kuulostaa siltä, että kun on ollut monenlaisia vaiheita, että pystyt varmasti todella monenlaisten asiakkaiden mielenmaisemaan myös menemään sisälle, missä tilanteessa heistä kukin onkaan. Todellakin. Näin. Kiitos Kaisa näistä ajatuksista. Jatkamme tällä kanavalla seuraavan videon parissa. Kiitos.